mennään sitä 4 jardia tavoittelemaan. Christian Natunen, jota tuossa ottelun alla noissa kenttäpotkumaali yrityksessä. Ja sinnehän se painuu haarukkaan. Minkkinen kyllä komeasti pistää pallon tästä sisään. Ja kotijoukkueelle pisteitä taululle. Butchers johto nyt lukemissa 3-0. On tehty nyt toisella yrityksellä edettävä uusi noin 13 jardia. Sitä lähtee sitten Jacoby Reddick kantamaan täältä kiertäen koko muodostelman. Tulee uusiin yrityksiin saakka. Ja Reddick oli alkukaudesta näytti parissa ensimmäisessä ottelussa. Christian Powell tunkeutuu väkisin maalialueelle ja tekee Seinäjoki Crocodilesille ottelun avaus touchdownia. Se oli miehen 18 juostu touchdownia tällä kaudella. Ja taas uusi käsvuorossa, että tuo paine ei ihan yhtä nopeasti tule. Keskelle Adam Cofieldille, joka hakee vielä sieltä, pyrkii ohittamaan Arttu Tapolaa, mutta Tapola pitää hienosti tuossa avaamalla kentällä. Tämä uusi 13 Cofield motioniin sieltä vasemmalta. Sen jälkeen jälleen Holston tuottamaan painetta. Cofield kuitenkin on hakeutunut sinne tilanteeseen, jossa näin 3 pisteen kenttäpotkumaali yritykseen. Ja pallohan nousee riittävän korkealle ja suuntautuu sinne harukkaan. 6 pistettä nyt Butchersilla. Endin paikalla, kun Ende ei oikein riittävästi löydy tähän otteluun. Ja nyt laittaa Rampideen pallon korkeana Jacoby Reddickille, joka on sinne aika voimakkaasti täällä. Ja nyt Rampideen hakee heittoa sinne syvemmälle ja se päättyy lopulta syötön katkoksi ja se on Zach Wright. Tämä viime kaudella 1 kauden syötönkatkoennätyksen tehnyt pelaaja, tälläkin kaudella nyt jo 7. syötönkatko. Nyt Jay tuodaan siihen linjan päättyyn, laitevyökkäin paikalle, empty muodostelma. Heitto lähtee ja se lähtee nyt kohti Christian Natusta, mutta sinne ennättää Aatu Tuokko numero 44. Käsineen väliin lopulta menettää pallon vielä ennen kuin kaatuu tuohon kentän pintaan. Katsotaan nyt, tuomaristolla on tiukka paikka siellä selvittää, kenelle pallo jää. Taitaa olla, että Porvoo siitä pallo itselleen ottaa, mutta on taas luokaton heitto suoritus Finnerilta. Butchersin pallo on kyseessä. Vieläkään tuomarimikki ei saatu toimintaan. Crocodilesin pallo. Crocodilesin pallo. 35 jardin linjalta ensimmäinen yritys. Rambeed löytää sieltä keskeltä sinne edenneen Rainio, joka jälleen kerran tekee sen. Murtaa sen ensimmäisen 2 taklaajan yrityksen ja on läpi. Tämä ei Mäkimaannuksen normaalietäisyyksillä ole mikään ihmeellinen potku. Ja näin jälleen näyttää, että etäisyys kyllä riittää, mutta pallo menee ohi haarukasta. Ja näin ollen lukemat säilyvät taululla 6-7. Sivussa täällä täysin yksin Mikko Seppänen tulee sinne mukaan. Näyttää siltä, että niinku jätkät ei ole vaan tyytyväisiä. Nyt on hieno heitto. Komea heitto Arambideelta sinne Janne Särkelälle, joka oli voittanut oman Venny Koskelaista vastaan ja kerta heitolla Crocodiles puolen kentän paremmalle puolelle. Joo, menee. Peliohje keskittyy näihin sivureihin. 3. yritys. Matka uusiin siis 18 jardia. Nyt tulee kiire siellä taskussa ja komeasti siellä Aatu Kolini antaa myöskin omalle pelirakentajalleen aikaa ja sinne keskelle on unohtunut täysin vapaasti Joel Särkelä, joka juoksee maaliin. Lähtikö heitto ennen aloituslinjaa? Lähti. Sitä käy siellä vielä päätuomari Lirrus varmistamassa. Ja näin ollen Christian Aram. Joel Särkelä tekee 6 pistettä Seinäjoki Crocodilesille ja se oli Särkelän 7. kiinniotettu touchdown tällä kaudella. Nyt siellä maltti pettää takakentällä, eli ei. Tapolalla 3 ja Santtu Salmella 2.5. Eli tässä tilastossa Eriksson ei vielä ole loistamaan päässyt, mutta hyviä otteita kentällä esittänyt. Nyt saatiin Natuselle jälleen pelattua palloja. Ehkä tuossa on sitä tyypillistä Christian Natusta kiinnioton jälkeen. Katsotaan, miten tämän potkun jälkeen on laita. Tuleeko 3-3? Potku menee harukasta läpi ja 9 pistettä yhteensä Lassi Minkkinen on Butchersille hankkinut. Ja tässä nyt siihen heittoja, mitkä ovat epäonnistuneet, niissähän ei taklauksia lasketakaan ja niitä on Porvoli ikäväkseen sattunut aika paljon tässä ottelussa, kun nyt Cofield sen sijaan ottaa pallon haltuunsa ja viimeiseen harhautukseen kentän liukkaus yllättää miehen. Ja keskustellessani hänen kanssaan sanoi, että tämä on kaivettu vanhasta Porvoon juoksupelikirjasta ja nyt siellä juoksupelillä
edetään aina maaliin saakka. Mikki J lopulta saa sen palkinnon, mutta loukkaa itseään siinä tilanteessa. Numero 65, Joonatan Asovaara. Asovaaran veljekset ja Mikko Seppänen, 2 lisäpistettä. Onnistuneesti plakkariin. Porvoa aika paljon tuossa maalialla lähellä pelaa näitä big-pelejä ja nyt se Kristian Natunen käy käytännössä taklaamassa Autu Tuoko. 14. Kotijoukkue Kuopiossa ottaa voiton tästä viimeistä.